Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on ollut hyvin mielenkiintoinen päivä ja keskustelut tämmöisten monien mielenkiintoisten ihmisten kanssa, joilla on ollut ihan teräviä näkemyksiä. Yksi oli tällainen, kun me keskustelimme tästä Seinäjoen tapauksesta. Ja no, te tiedätte, jos siitä juttelee. Monet ei siitä kauheasti tiedä ja sitä ei paljon puhuttu, että nämä on niin kuin romaaneja, jotka siinä ovat, eli niin Suomessa vanhasta puhutaan mustalaisista. Nyt mä tapasin tämmöisen oikein fiksun vanhemman mustalaispariskunnan ja heidän kanssaan tästä keskusteltiin ja he selittivät, näin mä vaan nyt tuon esille, mitä he sanoivat. He sanoivat, että se on nyt ihan sama niin kuin niin sanotusti valkolaistenkin keskuudessa, että tämä nuoriso, ne ei kunnioita niitä perusarvoja ja tapoja, kulttuuritapoja, mitkä aikaisemmin on olleet kunniassa. Että he sanovat, että niin kuin romaanikulttuurissa on ollut semmoinen, että ei mitään väkivaltaa saisi harrastaa, eikä tämmöisiä kostoja tehdä, eikä mitään muuta. Että siellä on hyvinkin tarkat semmoiset pelisäännöt, esimerkiksi se, että jotta vältetään väkivaltaa, niin jos on tämmöistä jotakin huonoja välejä, jotain pahaa tapahtunut, niin silloin siirrytään syrjään. Eli toinen näistä perheistä tai ihmistä siirtyy toiselle paikkakunnalle ja sovitaan, että ei kohdata. Tämä on mutta aika hieno periaate sinänsäkin. Monestihan nämä on juuri siitä, että jos tulee tämmöistä vastakohtaisasettelua tai vihamielisyyttä, niin ei sen sijaan, että väistyttäisiin, yritetään kohdata ja aiheuttaa näitä kärjistyneitä tilanteita. Tämä on ihan koskee niin miehiä kuin naisiakin. Eli se on yleinen ongelma nykyisin, että ihmiset pyrkii tällaiseen ristiriitatilanteessa tai pyrkii siihen ristiriitatilanteeseen sisälle. Eli sehän on päinvastoin rohkeutta välttää tämmöistä turhaa ristiriitatilannetta, josta ei pysty mitään hyvää saavuttamaan. Ei se, että käy kiroilemassa toiselle tai huutamassa uhkailuja, niin ei se nyt mitään ongelmia ratkaise. Eli ne ongelmat usein saattaa olla loppujen lopuksi ei niinkään suuria, että ne sanotaanko, kun kuohunta menee ohi, niin ihmiset voivat olla jo ihan rauhoittuneita. Mutta jos se tilanne kärjistyy siinä koko ajan, niin sitten voi tapahtua hyvinkin ikäviä asioita. Toinen on tietysti alkoholit ja huumeet ja niiden vaikutuksessa tehdyt väkivallan teot. Ne on monesti sellaisia, että etteihän niissä mitään järkeä ole. Mutta ylipäänsä se, että ihmisten kun kerran järki on annettu ja meidän on tarkoitus ei vahingoittaa toisiamme, vaan päinvastoin yrittää ymmärtää toisiamme. Jos emme ymmärrä, voi mennä vähän sivuunpaan ja ruveta miettimään ja kohdata sitten, kun se tilanne, voimakas tunnekuohu on ohi. Ja hyvin useinhan se auttaa, että jos tulee tämmöisiä vastakkainasetteluja, niin tosiaan peruuttaa ja ei lähde siihen tilanteeseen sen enempää mukaan. Koska eihän niissä mitään saavuteta. Ei riitelemällä, tappelemalla, lyömällä, ampumalla, ei sillä mitään niin kuin hyvää asiaa saavuteta. Ja tämä on niin kuin malli tietysti tuolta TV-elokuvista, joissa se väkivalta on semmoinen normaali ratkaisumalli ja sitä oikeastaan ihaillaan, kun joku on oikein gangsteri tai joku kummisetä sitäkin on katsonut, kun monet tykkää kauheasti, erityisesti naiset ovat mulle kehuneet, mikä hieno se on, kauheita epämoraalisuutta ja gangstereita ja pahuutta. Mutta jotenkin ainakin sanotaan, että ihmisissä on tämmöinen pimeä puoli ja vähän valoisempi puoli. Ja se pimeä puoli kuitenkin tuntuu tykkäävän kaikenlaisesta pahuudesta, väkivaltaisuudesta. Jotkut tällaiset Amerikassa, kun mä opiskelin, niin siellä on tämmöistä, sanotaanko, vaihtoehtoista psykologiaa siinä merkityksessä, että se ei vaan toista näitä tiettyjä koulukuntia, vaan hyvin monesti siellä on freudilaistakin suuntausta. Ja
Joka tapauksessa siellä nimenomaan esitettiin se, että jos ruokkii tätä tämmöistä väkivaltaa, katsoo elokuvia, katsoo tämmöistä, niin silloin menee se todellisuuden taju sekaisin. Ja ihminen sitten toimii, panee täytäntöön sellaista, mitä hän muuten ei laittaisi täytäntöön. Eli toisin sanoen se, mitä sinä teet, mitä sä seuraat, missä ympäristössä olet, se vaikuttaa hyvin paljon siihen, miten sinä sitten itse toimit. On olemassa itsenäisiä ajatteluja, toisella lailla toimivia, mutta esimerkiksi kun Amerikassa on tehty näitä psykologisia kokeita, niin jos on ollut sellainen koe, otettu erilaisia ihmisiä niihin testeihin, ja siinä tavallaan tämä koehenkilö on kokenut kipua, ja sitten on tullut mahdollisuus, että tämä aiheuttaa sinulle kipua, niin voi antaa vasta kipua. Ja on todettu, että kun siinä on se raja, jossa varoitetaan, että se koehenkilö nyt kärsii enemmän kuin sinä, niin kyllä sitä nappulaa on painettu aika pitkään. Eli toisin sanoen, ihmisellä on halu kostaa, jos hän kärsii kipua. Ja sen takia niin tämä tilanne on, että sitä varten on ollut aikanaan järjestäytynyt yhteiskunta, jossa on lait, määräykset, perusarvot, joiden rikkomisesta on sitten seurannut jonkunlainen rangaistus. Alun perin se ei ole tarvinnut mitään vankiloita, putkia, vaan yhteisö maaseudulla ja jossain vaiheessa kaupungissakin oli jonkun verran, mutta pääasiassa se kulttuuriin kuuluvat ihmiset hoiti nämä hommat. Se on vähän sama kuin armeijassa, jos siellä rupesi joku, silloinkin kun minä olin armeijassa, sitten on jo aikaa, niin jos siellä rupesi hillumaan, 92% miehistä kävi silloin armeijan, nythän se on jossain 70%, ja suurin osa on sellaisia, että ne ei pysty käymään armeijaa, kun ne ei pysty ottaa vastaan käskyjä tai säännöllistä elämän rytmiä. Niin siihen aikaan mä muistan, kun siellä rupesi joku hillumaan tai noin, niin tai kännissä uhkailemaan tai jotain muuta, niin se oli koko tupa. Ei siellä mitään alikersantteja tai upseereita tarvinnut. Ne toiset sotilaat otti sen kaverin ja vähän saattoi vähän antaa pesua vähän ja rauhoittaa sen ja teki selväksi, että nyt loppui tämä homma. Ja näin kuulemma sodan aikaan myöskin monet sotaveteranit kertoo, että ne muutamat henkilöt, jotka siellä käyttäytyi sopimattomasti, niin se oli niin sanottu sakkihivutus. Siinä ei ole kysymys siitä, että oikeasti hakattiin tai muuta, mutta tehtiin selväksi, että porukalla, että nyt loppui. Eli kysymys on pahja paljolta siitä, että mikä kulttuuri vallitsee. Nyt tämä Amerikasta tullut tällainen vastakulttuuri kaikelle sitä, mitä länsimaissa aikanaan on ollut ja vielä jonkun verran on, niin se niin kuin vie tältä kulttuurilta sen turvallisen pohjan. Ja seurauksena on, kun siellä puhutaan turvallisesta tilasta, niin se johtaakin turvattomaan tilaan. Ja jotta nämä ihmiset saa olla siellä omassa turvattomassa tilassa, jossa näitä perusarvoja ei kunnioiteta, jonka jälkeen ihmisten on, ei ole vaikea luottaa. Ei voi tietää, mitä ihminen sitten tekee, jos ei hän noudata näitä kulttuuriin kuuluvia perusarvoja. Niin nyt kun nämä ihmiset suljetaan tähän turvalliseen tilaan, niin kuin Ylessä on opetettu ja muualla, niin tilannehan on se, esimerkiksi vähemmistöt, niin sitten käy sillä lailla, että siitä tulee täysin turvaton tila, koska turvallinen tila on se, että perusarvoja noudatetaan, kulttuurissa on pelisäännöt, joita noudatetaan, käyttäytymisessä on pelisäännöt, kaikessa on semmoinen selkeä tapa hoitaa. Eli on toisin sanoen, käyttäytyminen on ennustettavissa olevaa, sehän luo sitä turvallisuutta. Mutta kapinamielihän aina on ollut, että muutetaan ja käyttäytyminen olisi sellaista, että se ei ole ennakoitavissa. Ja jotkut sitten ihailevat tätä. Ja nyt tähän amerikkalaisen kulttuurivallankumoukseen kuuluu juuri se, että käyttäytymisen ei saa olla ennakoitavissa.
vaan että se on jokaisen niin kuin vapaus käyttäytyä ihan niin kuin miten haluaa. Paitsi, että ei saa käyttäytyä niin kuin perusarvoissa ja aikaisemmassa kulttuuriympäristössä käyttäydytään. Tämmöistähän se on. Kulttuuri ja vastakulttuuri. Ja nyt Yhdysvalloissa on sieltä maaseudulta alkaen noustu vastavallankumoukseen. Eli se johtuu tästä justiinsa tämän Bidenin hallinnon aikana, jolloin tämä kulttuurimarksilaisuus on edennyt voimakkaasti, niin että pannaan hanttiin, että yritetäänkin palauttamaan nämä perusarvot. Ja nyt siitä tässä länsimaissa nyt tapellaan sitten ja taistellaan, että minkä arvojen mukaan tässä suunnistetaan. Mutta se, jotka tässä on häviäjä, on nuoret ja me ollaan osittain monet sanoneet, että kokonainen sukupolvi on nyt jo menetetty, joidenka nämä perusarvot on kyseenalaistettu ja tilalle ei ole annettu mitään turvallisia arvoja. No, toivotaan, että tämäkin asia korjaantuu ja tämä vastavallankumous nyt sitten tälle vastavallankumoukselle jossain vaiheessa onnistuisi ja Suomessa ja kaikkialla aloittaisi uudelleen arvostaa niitä perinteisiä arvoja, mitä Suomessa on ollut. Kiitos teille kovasti ja älkää epäröikö tilata kanavia. Kanavaa voi vaan maksa mitään, kommentoikaa. Ja yläpeukkua voi näyttää, jos siltä tuntuu. Ja levittäkääs kovasti tätä videota, koska nyt on aika ajatella itsenäisesti ja miettiä, minkä arvojen perusteella itse kukin aikoo suunnistaa nyt ja tulevaisuudessa. Kiitos paljon. Hei hei!